Joo, eli lihapulliahan tässä on tänään tehty ruuaksi jo. Tossahan niitä onkin aikamoinen määrä. Mä ostan vähän pekonilla ja juustokuminalla ja valkosipulilla ja vähän mitä muuta niihin laitettiinkaan. Menee kohta sitten uuniin. Uuni on tossa, se lämpenee tuolla kiertoilmauunisäädöllä 200 asteeseen. Saa olla sellainen vajaa 30 minuuttia tuolla. Tossa muuten tulee sitä ruoan kanssa perunoita, niin mä höyrystän tällä kertaa perunat. Ja tähän kattilaan sitten, niin on vähän kulunut toi kattila, jos pitäis ostaa uusi. Ja tohon kattila sitten laitetaan, niin mä teen tähän kastikkeja itse, niin mä rupeen kohta sen sulattaa voita ja lisää jauhoja ja laitan vähän tomaattisosetta ja vähän chilitahdon ja kermaa sekoin, niin tuollainen kilmanin chilikastikke. Eli huha hillu, lihapullalle ei oo pillu. No nyt alkaa olla kastikekki tässä jo valmista ja tollasta se on nyt sitten ja ihan hyvä, että kunhan noi perunat tuolta vaan höyryntyy kypsästä, kaikki on hyvin ja lihapullatkin tirisee uunissa, että perkele kun on kuuma vittu. Että näin. Huhha, hillu keittiö on niin